Moi täällä. Jenna Sarajärvi. Minulla on tulossa vieras. Se on kuitenkin mun Betsi toi Sara. Ota, ennen hänen tuloa pitää harjata hiukset. Tai no, turkki, koska mulla ei ole hiuksia. Koko hän saapui. Tuo sisään. Istu vain tuonne sohvalle. Selvä. Edes kameroi. Se voi tulla mukaan sinne. No, pysykö siinä? Kai nyt se kuvaa. Ota otsaitit, kun minusta kuvan tälleen. Okei. Tsk. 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 Siinä. Noin. Eli. Täältä tulee kysymyksiä sinulle, Sara. Mikä on lempivärisi? Pinkki ja musta tietty. Ja valkea. Tää ovat sen värejä. No, mikä on lempieläin? Kissa. Mikä lempiystävä? No, Elina tietty. No, entäs se haisu? No on sekin kakkosi. Tykkäätkö pahuudesta vai hyvyydestä? No, kummastakin. Siis aikahan tikittää näköjään. Vielä muutamia kysymyksiä. Oletko käynyt ulkomailla? En lähdekään. Niin miksi? Pelkään vettä ja putoamista. Joo, todella hauskaa. Sinun pitää nyt lähteä, koska kello on noin paljon. Hyvä on. Siis hei. Okei, tämä on suora lähetys Jenna Sarajärvi ja moikka! Heippa!